Kello on 4:53 aamulla. Tässä ollaan menossa Jania hakemaan. Ollaan matkalla Yövedelle Kärkkäisen Mikan kyytiin. Kyllähän tuotas väsyttää. Jollain tapaa erikoista aina kun pitää lähteä johonkin, niin mä oon ollut yön töissä. No niin, tänään päästiin Kärkkäisen Mikan kyytiin. Morjesta vaan. Tultiin tänne Yövedelle ensimmäinen kerta itellä täällä. Onneksi on kokemusta jonkun verran mukana sitten. Tänään käsitellään vähän tässä Mikaa, hänen yritystä, kehitystä kalastustyön parissa ja samalla kalastellaan sitten. Syötti tonne huppuu ihan pohjaa. Lukitaan noilla sormilla, että se pysyy siellä ja sitten tosta poskirustusta läpi, ei silmästä missään tapauksessa, koska se jää muuten heilumaan. Siimahan kulkee nyt, tää on nyt jo vähän kikkarallaan tää tapsi, tää ei oo mikään paras malli. Kulkee tosta keskimmäisestä reiästä. Sitten otetaan koukusta niin juotettu väkänen. Sitä ei voi tarpeeksi terottaa. Eli se on se väkänen, mikä tulee kalaan kiinni. Ja se tunnistaa siitä, että tuossa on toi reikä, kun katsotaan, niin se on aina täällä vastapuolella tätä reikää. Koukun toi silmä, niin se on vastapuolella. Ja se tulee kalaan kiinni. Laitetaan se koukku tänne tosi taakse. Eli tuossa on toi pieni evä, mikä on tuossa peräaukon takana. Niin sen takareunan kohdalle, tuosta ihan alareunasta kylkiviivan alta läpi, se juotettu väkänen noin. Ja sit kiristetään. Koko ajan käsittelee tästä hupusta tätä kalaa. En pyörittele sormissa yhtään liikaa. Selkäpuolelta kun katsoo, että siinä on ihan pieni loiva kaarevuus tossa. Sitten taivutetaan toi siima tohon reunaan viereen. Eli että se lähtee tosta ihan hupun reunan sivusta. Sitten ei kukaan uittamaan. Vähän turhan rauhallinen, eli tarvitaan pikkasen lisää kierroksia siihen. Otetaan hupusta kiinni, siima tohon nyrkkiin ja nyrkit vastakkain, niin sä voit paremmin niin vääntää sitä siimaa. Et jos sä vedät jostain täältä, niin se yhtäkkiä lipsahtaa ja se syötti jo ihan 2 kerroin. Eli sormet vastakkain ja katsotaan tätä siimaa, mikä menee tonne letkun sisään, niin siinä näkyy yleensä joku pieni vesipisara tai joku. Niin ihan 0,5 milliä kerrallaan vedetään sitä tiukemmalla. Ja taas testataan. Ei vaikutusta, vähän lisää. Nyt siellä on tommonen rauhallinen katkeava uinti. Lenksahtava uinti, että se ei ole monotoninen, tasainen koko ajan, vaan siinä on tommonen niinku hidastuva ja sit vähän nopeampi käännös. Jotain tollasta haetaan, koska tollasella uinnilla on saatu aika monta kalaa. Lämpimämmän aikaa se voi olla vähän nopeampaa tuo, mutta tälleen kylmän veden aikaa niin tommonen ihan rauhallinen uinti niin on monesti ollut ihan kaikkein paras. Tuotteen niinkö ominaisuutta, että siinä on aika rauhallinen uinti nyt. Vaikka se vauhti kiihtyy, niin se uinti ei kuitenkaan rupea poraamaan. Että tossakin oli varmaan jo 5-6 kilometriä vauhtia, että se vaan tekee pidemmässä kaaressa ton pyörähdyksen. Ja se johtuu ihan tuosta hupun muotoilusta. On vähän semmonen huilaava uinti, että aika rauhallisia on ja katko tulee selvästi tuossa. Joo. Tommosella uinnella on saatu kaloja. Tossa näkee miten hyvin toi kameleonttiteippi, niin sä voit kuvata kyllä, tuolla miten hyvin. Tässä on tämmönen Purple Black Chrome huppu, niin siinä tossa yläosassa toi teippi, miten hienosti se välähtää. Siellä on levyn takaa jackpot-huppu. Se on nyt väärinpäin tavallaan, tai väärinpäin ja väärinpäin, tää voi olla vaikka ihan oikeinpäin. Kun levyä vedetään, niin me käytetään aina syöttiä näin päin tässä hupussa. Syystä, että syöttihän ei ole tasapaksupainoinen, vaan siellähän on
vatsaontelo ja siellä on uimarakko ja kaikki. Niin tällaisella säädöllä saadaan sellainen liukuva uinti siihen, että se tekee pyöräyksen ja sitten se liukuu johonkin suuntaan ja taas pyörähtää ja liukuu. Ja sellaista uintia niin haetaan tänne. Tämä tapsi ei ole kuin joku 85 senttinen karkeasti tässä ja mitään hirveän pitkiä tapsia ja sitten se levyn liike taas ei välity. Ja levyssä on tää niin sanottu vastakiertouinti, eli siellä on tuolla etumaisessa ja sitten täällä vastapuolella täällä ja se pyörii eri suuntaan se levy kun tää syötti. Niin sillä saa sellaiset katkot siihen ja sellaiset nykäisyt siihen syöttää. Järvellä käytän tätä pikkuhuppua enimmäkseen, mutta merellä käytännössä aina sitä keskikokosta ja vähän reilumpaa jotain 15 senttistä syöttiä. Eli syötti tonne. Painetaan sitä niin syvälle, että se on tuolla ruustossa asti toi tikkureikä, että se ei mene silmästä läpi. Katkaistaan toi puoli pikkasen pitemmäksi, niin se on helppo kaivaa pois. Tuon toisen siiman puolen voi katkaista ihan tuohon taas. Ja sitten taas hyvin tärkeä on se koukun paikka. Koukun paikka, eli se koukku vedetään aika taakse. Tuossa toi pikkuevä, niin sen mihin se loppuu toi evä tuonne aika lähelle pyrstöä. Merellä on aina tupla neloset, tässä nyt on 4 edessä ja 6 takana. Pieni kääntö ja tää on tärkeä, että tapsisiima on niin nöyrää, että se tottelee tätä sun taivutusta. Eli nähdään, että tämä tapsi tekee tällaisen loivan kaarteen tästä. Tää on jäykkä 0,60 lanka. Niin tää on niin tärkeää, että tää nöyrästi tottelee, että sä käännät sen sisäreunaa vasten, että se lähtee tuosta sisäreunan vierestä. Se on paljon helpompi säätää nyt ja siihen saa paremman uinnin. Sitten testaamaan, että oppiko se uimaa ollenkaan. Ja itse tykkään varsinkin merellä käyttää sitä VK-katkomallia, sitä pienempää, koska siinä on vielä ihan lisäefektit siihen uintiin. Ja se levy kestää myöskin keliä kaikkein paremmin. Tuossa näkyy vähän paremmin sitä liukua. Se tipauttelee tonne. Saattaa liukua pitkään aikaa. Tuon voisi laittaa merellä vetoselle. Järvellä voi vielä vähän rauhoittaa sitä uintia, että pikkasen hitaampi. Toi oli vähän niinku turhan vilkas. Koukun paikka. Syötti väärinpäin. Toi taivutus tohon. Eli tää Jackpot Salmon Line siima on semmonen, että se nöyrästi tottelee, että sulla jos on joku fluorokarboni tai joku, niin sitä ei saa taipumaan tohon, vaan se pitää niinku yrittää nyrtätä monta kertaa. Pikkasen oikastaa tosta vielä vähän se, katsotaan jos saataisiin siihen sellainen astetta rauhallisesti vielä. Tuommoisella uinnilla on saatu aika paljon kaloja. Ja joku kun kyseli sitä Ghostista, niin katsotaan tätä hommaa vähän tässä. Elikkä Ghost eroaa muista siitä, että tämän uintiasento on tällainen. Tässä on tässä kölin välissä vesi, eli se ei laske sitä hyppäämään sieltä vedestä niin herkästi kuin muita plaanareita. Ja tää myöskin joustaa, eli tää vähän tappaa sitä repivyyttä. Tää tulee tosiaan niin kelissäkin, niin se on kuin tarra tuolla vedessä. Tää on sen menestyksen salaisuus. Sitten kun se laukee, niin se tulee nätisti suoraan kyytiin. Se ei lähde vetelee sivuille eikä mitään. Tosi köykäinen käsitellä kalan kanssa ja muutenkin hyvä vetokyky ja ylivoimasti markkinoiden ykkösplaanari tällä hetkellä. Joo, uusia Supra Cruise tai uutta mallia tästä pikkuplaanarista. On pikkusen paksumpi tuo kelluke tuossa ja sitten on valkoinen tämä. Joo, materiaalivahvu vähän paksummat siellä. Täällä Mika istuu. Kahvitauolla kuskin paikalla. Koppi on tämän näköinen, siellä on hyvin tilaa jengille. Istuu, tavaraa mahtuu. Täällä on vähän meidän setuppia striimiä varten. 12-tuumainen Lourasen näyttö löytyy sieltä. Sitten on Merkurin mittaristo ja Lourasen VHF. Pilotti huutelee piilossa, sitä ohjataan joko tuosta Lourasen näytöltä tai tuolta kaukosäädöstä, mikä roikkuu Mikaalla tuolla. Joo, pilotin saa esille täältä. Joo. Kätevästi sitten. Kyllä, että sillä pystyy ohjaamaan tuosta kosketusnäytöltä. Se on hyvin kätevä, hyvin hiljainen on tuo
pilotin ääni. Et siellä se ulisee taustalla eikä kuulu juuri mitään. Keulakansi. Täällä on hyvin tilaa heittohommiinkin. Keulakone on siellä mukana. Hyvin on tilaa täällä. Tämmönen päivä oli tänään. Tosi opettavainen päivä. Kalan pyynti ei ehkä ollut se etusijassa oleva, vaan se, että päästiin Mikan kyytiin kuuntelemaan vinkkejä, oppeja. Niin ja muutenkin tuosta Mikan toiminnasta, että mitä se oikein touhuaa. Erityiskiitos Mika. Kiitos että päästiin itsellenne. mukaan. Oli erittäin mukava päivä. Mielenkiintoinen juttu ja mullekin tää striimimaailma on ihan uutta, niin näinpähän nyt senkin ja ihan kiinnostavaa. Siellä oli hyviä kysymyksiä ja toivottavasti pystyttiin näyttämään muutamia uintijuttuja ja vinkkejä antamaan, että raksikursseilla sitten saa vähän kattavamman ja pääsee itse. Niitä raksikursseja järjestetään aina Saimaalla tässä Kristiinassa niin toukokuussa ja sitten syyskuun alusta alkaen. Nyt tää kausi alkaa olemaan pikkuhiljaa paketissa, että tässä taitaa ruveta suunnittelemaan seuraavaksi sitten veneen nostoa, että ennen kuin liukkaat yllättää, sitä pitää kuitenkin tien päällä vielä liikuttaa tossa. Kyllä, valmistautua ensi kevään lohisesonkin tuonne Porholmiin ja Suomenkin vesille mahdollisesti, mutta korona on vielä jonkunmoinen kummitus siellä, että mitä tässä päästään tekemään. Suunnitelmia on ainakin. Kyllä. Jes, kiitos kun katsoit videon, paina peukkua ja sitten laittaa tosiaan noin Mikan kaikki toiminta, mitä touhua, verkkokaupat ja kalaopashommat, niin tuohon alas linkit niihin, niin päästä siitä sitten suoraan katsomaan. Kiitos ja seuraava video. Moi!